Ollaan hotellissa. Niin kävelin, kun mä yritin katsoa täältä vittu linssin läpi. Järkevämpää kuin sun ilkka. Me ollaan ihan siistissä hotellissa. Tossa tommoinen pianoja. Tämmöstä marmorilattiaa. Ei paha. Keissaa. Huone täynnä. Niin, niitäkin. Tuo respaan tuolta alakerrasta. Nyt vittumain. Jonkun läppärikin on siinä. Niin. Meillä on 20. Mikä se oli se kerros? 22. huone, mutta käydään hakemaan tuolta vähän limpparia 310. Hissi on valmiin. Tai siis varmaan Zuhaita. Mä otan kyllä varmaan ehkä limu. Millä järjellä? Koska mun vähän jano. Vaikea ottaa Zuhaita. Ollaan se vähän taalasin. Niin. Lähtölaskenta on siinä. Niin on. 30 painetaan. Siellä vending machine. Beer. Tossa ei se herkkuruokaa mainoksissa. Järkevää paskaa. Yhden rakkua. Tänään ollaan käyty vähän eväällä tuo. Mä oon syönyt tänään hampurilaisia pelkästään. Vasinga. Mulla ei muuten oo Onko tonne? Tiki. Onko tonneita? Jaa, vitusti. Täällä on vaan seuraava. Mä en jaksa ostaa mitään. Mulla on se itse vähän kyllä meni. Toi on tää on hyvää tää. Suhaille. Toi noin. Vähän kuin lonkku. Joo, vähän kuin lonkkua joo. Mutta parempaa vai? No ei käy. Nyt on vitusti eri makuja. Niin, mutta alkonlonkku on alkonlonkku. Niin, no se on kyllä. Nyt mennään takas. Ollaan kaikki suomalaiset lähestulkoon eri kerroksissa. Tuossa tuli joku äijä vastaan. Ei paha. Erikoisäijä. Jostain kaljaa sen kohta ihan näkin. Japsit ei ihan hirveesti kestä keittoa. Anna mä maistan. Vitulta. Vettä. Vasseri. Tossa on tuote sellaiset takana. Saakko selvää? Mä en saa. No. Aika hyvä. Ihan hyvä vettä. Ei paha. 2216 on luen. Mikä? 2216. Tuohan on sitä jotain vihreätä valoa, en tiedä miksi. Se on vaara uloskäynti vaan. Joo, ei paha. Ei se kyllä tää, kun se on 16. Ja se on 15 kohdalla pysähdyttiin. Niin. Ovikello. Ei ketään sisällä varmaan. Meillä on vittu ovi silmäkin. Niin on. Noin. Tervetuloa Mukaan. Kuusela Heinonen kämppää. Täällä on vissiin jotain viskiä. Pikkupulloja. Kyllä. Ja Tiki jätti ammattilaisesti edelliseen mökkiin. oota hetki, mä esittelen täällä yleisölle meidän vessaa. Tämmönen komea. Noniin. Tiki jätti ammattilaisesti edelliseen majoitukseen 3 kauluspaitaa. Vähän rapuloissa aamulla. Järkevää perseilyä.
22. kerroksesta on ihan hyvät maisemat. Mä en tiedä näkyykö tää tästä tämän kameran välityksellä. Ehkä päivällä olisi ollut parempi, mutta... Perseilyä siis Jessen toimesta. Niin. Akasaka Mitsuke. Tokio. Huomenna mennään sitten vähän. En tiedä mihinkä mennään, mutta johonkin. Varmaan keisarin puutarha. Keisarin puutarhaan sieltä käveleen ihan perkeleesti. Ettiin palettikoirin. Sieltä tultikin käveleen ihan perkeleesti. Mä olen rullatuolilla. Tuolla nilkalla nyt ei olla lähdössä puutarhaan. Pitäisiköhän siirtää seuraavalle päivälle? Niin, ei, en tiedä. Huomenna voi olla Roppongin keikka. Nyt tulee